vuosi 3258 ja ihmiskunta on elänyt monta sataa vuotta tietämättömyydessä ja kuinka hallitus on manipuloinut ihmisiä heidän asentamillaan mikrosiruillaan. Mikrosirujen asentaminen aloitettiin vuonna 2850 testinä kansalaisille. Aluksi mikrosiruilla yritettiin auttaa ihmisten nikotiivinen riippuvuutta ja huumeriippuvuuksia, mutta mikrosirujen käyttö laajeni uhkaavasti moneen suuntaan. Noin vuonna 2915 hallitus keksi aseiden verhoamisen. Kun aseita pystyttiin verhoamaan, saatiin Yhdistyneiden Amerikkojen hyökkäys Iranimaahan näyttämään aivan tavalliselta rauhan neuvottelulta. Yksi kerrallaan alistuivat maat Yhdistyneille Amerikoille. Tästä lähtien hallitus on sensuroinut kaikkia mitä kansalaiset näkevät. Ja kansalaiset ovat asetettu näkemään kaikki niin kuin asiat olisivat taas kunnossa ja niin kuin vuosi olisi taas 2012. Harvat ihmiset pystyvät välttämään tätä kaamea kohtaloa, minkä hallitus heille langetti, mutta pieni osa, erittäin pieni osa selviytyi ja olivat kaikki yhdistyneet samaan paikkaan. Ja tämä heimo oli ainoa mahdollisuus, joka pystyisi herättämään kaikki ihmiset tästä zombimaisesta tilasta, jossa he ovat. Kaikki oli hyvin, kunnes... Jones. Meidän koko heimomme on kuollut. Miten niin kaikki on? Rauhoitu. Miten niin kaikki on? Olen ainoa selviytyjä. Voi helvetti, oot sä tosissaan? Onks meidän koko helvetin heimo kuollut? Kyllä. Meidän heimomme on kuollut. Katso näitä papereita. Se on hallitus. Älä huoli. Tiedä missä hallituksen tukikohta on. Nyt on aivan oivallinen aika hyökätä. Eivät voi hallita. Wow, me näköjään ei pelata millään pienellä paikalla. Kyllä, eivät pelata pinnalla.